Mites niillä on? Miten on lähtenyt? Tässä on 3 peliä jo vyön alla. Ollaan maalissa. Olet ollut maalissa vai? Ei mä paljon juossa. Okei, eli siis nämä viimeiset 7 peliä, niin sulla on vielä kenties Tällainen asia. paukut varsinaisesti vasta kehi. Aika pahan näköinen vastustaja. Oletko sä pelannut näitä vastaan aikaisemmin? No semmonen pikainen arvio nyt kun katsot tuota joukkuetta, niin... Massaa löytyy. Ja vaaleat vaatteet. Vaaleat vaatteet. Onks Pasi ja Jilmas? Pasi ja Jilmas. Mut siis Roberta on meillä maalissa. Ai mä luulen, että pelaa. Evan junior, joo. Sitten meidän haastattelun loppupuolelle sopii hyvin tää, että missä joukkueessa sä luulet pelaa? Minä tiedän, mitä